Moikka kaikki! Joo, mä oon taas kipeänä. Kuten varmaan mun äänestä kuulettekin, mun kurkku on ihan hirveän kipeä, mut mun oli nyt ihan aivan pakko opettaa video, koska mulla oli tylsä. Kun kaikki muut on koulussa. Ainakin meidän koulussa on joku ihme yleisurheilupäivä. Mä tein nyt itselleen tämmösen majan, ettei tonne museumkylään, missä mä nyt oleskelen tonne. Ettei sinne pääse tosta ikkunasta mitään valoa, koska se särkee mun päätä. Mä oon nytkin särkeä päätä ihan älyttömästi. Siinä on mun Robinin nimmari. Mä osattuu en osaa puhua. Ihan sama. Mä sattuuko mä nialasen, se sattuu mun kurkkuun. Tää on vaan tämmönen tylsyysvideo. Ei oo mulla ongelma, jos ei mun ääntä kuulu. Koska oikeesti mä en pysty puhumaan tän kovempaa. Koska tääkin sattuu mun kurkkuun ihan älyttömästi. Ei muuta. Se vaan, että olen kipeänä ja lisää videoa tulee silloin kun paranen.